Joo, oli kyllä ja tavallaan sanotaanko, että valmentajan vastuulla on toi viisikkopelin kuntoon laittaminen ja se, että me pärjätään tämmöisiä joukkueita vastaan. Ja sit kopista äijen pitää repiä ne pienet voittavat asiat, taklaukset, kamppailupelaaminen, irtokiekolle menemiset, laukaisten blokkaamiset, niin siinä me onnistuttiin tänään, että meillä on hyvä balanssi, että coachelta plääni ja sit jätkät taistelee lopunti, loistava peli. No, me ei nyt annettu niin, me ei oltu niin uhkarohkeita tavallaan tuolla hyökkäyspäässä, kun pyöritettiin, että menetysten päälle, niin ei hölmölty enää, että ei annettu sillä tavalla ylivoimahyökkäyksiä, että en laskenut, mutta ei montaa nyt tullut omiin, että se oli ehkä se suurin tekijä, pysy viisikko kasassa ja Bernin taitavat hyökkäjät, niin pois maalintekopaikoilta. No ei, kyllä me ollaan nyt sen verran lapsellisia, että nautitaan tästä pelistä, koska tää oli iso peli meille ja hieno peli ja hieno voitto, että ei tässä niin hemmetisti ole näitä voittoja, niin turha esitellä nyt mitä plänejä lauantaille. Nautitaan hetki ja katsotaan huomenna. Hyvä, kiitos. Good 40 minutes for us. Too many penalties in second period, so we lost a lot of energy in that period. And actually we didn't have the last 20 minutes. We somehow lost our focus on the game. Too many turnovers and first goal was too easy for us. But you know, like, good hockey game, I like it. Yeah, intensity, a lot of skating and a lot of paddling. I liked the whole evening. Well, first of all, tomorrow we're traveling to Nottingham, and of course we have to analyze there, especially there, that third period, what's happening there. But you know, like, of course, if you want to win the games, we have to play in 60 minutes. So that's all about it.